Mime mennä. Mati. Okei. Okay. Varmasti parempi. Olisiko tosta? Tosta? Tästä vai? Joo. Varmaan. Aika hyvä. Veikkaisin. En ole koskaan käynyt tän. Not really sure. Onko se tää vai? Ei, kun se on tuo edespäin. Tässä on purettu vähän kaikkea pohjasta. Toi tossa on pystyssä muuten aika lyhyt reissu. Onko tästä joku tie? Joku Urban Explorer-jakso. En mä tiedä. En mä tiedä. Ilmeisesti. Semmosta juttua mä oon. No siellä on joku skeittiparkki tuo. Joo. Niin, ilmeisesti siinä on kesällä jotain skeittausjuttuja, mutta tää on mun mielestä joku tulitikkutehdas nimeltään Sota is Danger. What? Uskalta. Täällä ei mitään on maalattu. Oho. No, tää näyttää ihan tukevalta. Ei mitään ongelmaa. Se on tää ihan suorassa, ettei se... Niin, että joo, sitten kuitenkin pääsee edes kerroelämässään lehtiin. Totta. Täällä on varmaan joskus juopateltu näyttää vähän. On täällä joku jotain juonut. Varmaan tää uuni, missä on tehty tulitikku. Testattu! Oi voi. Katotaan. Vaikka hyvät toimistotilat jollekin niin kuin tuohon vanerin palaan, niin sehän olisi... Tuuletuskin toimii näin, tässä mitään. En oikein tarvitse vetää tuossa kentoi valmistoista. Palasimen paikka. Niin joo, sähän nää sähkömiehenä tiedot, että... Kato, jakorasiakin on tossa, niin sehän on ihan tyyntä. Selvä homma, ei muuta kuin kaupungilta hakee vuokrasopimusta. Sä voit soittaa, mutta... No mä en kauheasti noissa korkeissa paikoissa tykkää. Tää on vielä jäässä ja kaikkea muuta. Ei oo kauhean hyvä. Jos ei tää jaksa kammatella tätä kahdestaan kirjaa. Näin tosta vielä. Joo, mä voin sitten ottaa sen kameran. Katsotaan, mitä tää näyttää. On tää jääkaappi. Ha, jääkaappi. Oh, niin mä sanon. On tässä patjakin, jos sä haluat. Mut toi hissi. On valo. Häh? On valokin. Valo. Wow. Ei täällä mitään valoa. Ei oo kyllä roskia siivottu hetken. Häh? Ei oo hetken roskia siivottu. Sähkökeskus. Säkin otat huomioon näihin. Sekin vaatii vähän tuunausta ennen kuin se on ihan kondiksessa. No en tiedä sitten. Tää vaikuttaa aika... Siistiltä. Mä ajattelin, että jos olisi lunta satanut, niin se olisi ollut hieno tiekka tässä, kun sataa sisällä lunta ja kaikkea. Niin... Se olisi ollut kyllä hieno. Siellä on lisää sähkökeskuksia. Tää...
Täällä on kaikki, mitä tarvii. Ja siellä näkyy lähellä. Alieni tulee tuolta. Fuck. Ai saatan. Vittu. Ihan jäässä saatan. Jäis kattomassa. Tuutuu steppaan saatan. Katsotaan, mitä tuolla toisessa päässä on. Olihan täällä alakertakin, missä pystyy kuvaamaan. Kyllä kelpaa. Miten se on valmis? Tää lattia on kauhean kestä. Onhan tuo. Mikäs toi? Vii. Se on Narnia. Oho, täältä pääsee vielä ylemmäs. Ei kun joo, sieltä tänne pääsee. Joo. Siitä on asia, että meksasit ylemmäs vai? Täytyy katsoa, että kuinka kestävältä tää vaikuttaa tää paikka. Täällä on ainakin tänään käyty, kun... Totta on. Kyllä te olette lääkkeitä. No tuoltahan tiputtaa katosta vettä koko ajan. Nice. Siinä se syy siihen vesivahinkoon. Niin on, se on leikittu totta. No, täälläkin tippuu josti. Tää on kova. Spraymiehet on ainakin. Oh. On ne näköjään vähän jaksanut kiipeillä. No joo, totta. Meillä on vaan joku tikkaat mukana. Mm. Hetkinen, mitä kaikkea. Kai se on se pakko katsoa, mitä kaikkea täällä on. Tänne kurkata kaikki huoneet, että... Tuu mitään ylläreitä. Jäljää sitten chocolate factory. Tää on huonoon kuntoon päässyt. Chocolate factory. Waterproof hengät. Niin totta. Tää kauheasti tota nyt sitten tänne, mitä siellä sitten onkaan siinä huoneessa. Se lattiapinta ei näytä kauhean kestävältä siinä kopissa. Tässä? Ei, no siinä kopissa on siellä jotain tilaa oikein. Onko en, mutta ei vittu. Ei kauheasti vittu. Pitää mennä mennä. Joo, ei se siis kauhean hyvältä näytä. Katso. Kai jos saa kerran hurkkaa ja sitten alkaa kuvaa niin kuin näkee kaikkea muuta. Kaiteet ei ole kauhean. Ei mene kestävyyttä. Niin on totta. Mä en kuvaan tässä, jos sä saat mennä läpi tän. Eikä ole sitä. Molemmille huonosti samaan aikaan. Eikö täällä olisi just semmoinen paikka, missä olisi illalla hyvä?
Yksin täällä illalla pyöriä. Oho. On täällä ollut joskus kaikkea varmaan. Täällä on vielä lattiatkin. Ei, se on totta. Tää on valettu. Toi lempikikai on ollut. Että. Oho. On täällä tilaa. Tilaa tehdä kaikkea. Siitä sitten ja alemmas. Ei, se on putkia vaan ja sinne ryömiä katsoa, mistä tulee pihalle tuolla. Täältä saa kyllä varmaan ihan hienoja kuvia. Tuossa on vähän huono. Tämmösenä ennen kuin tää vedetään matalaksi. Ei mitään hajoa, mutta kai tääkin on tässä ollut jo muutaman 10 vuotta. Niin. Hoffi se. Joo, en ehkä menisi tohon, kun se hissi on tässä ylhäällä. Joo. Vähän semmoinen paikka, että koko ajan ottaa tämmöisen ruumisen ja saa tiedäkö kulman takana. Meillä olisi jo sanoa, että siinähän se, mutta... Joo. Autotalo Pekka Mäkinen, mutta on tässä mitään vuosilukua. Ja tossa. Katsotaan. Tossa on 81. 81 on tossa vuosilukuna. Tää on 00. Eikö tää on 3200 markkaa? Joku pasku tää on. Mut on tää tää on 72. Tavaraluettelo. 31.12.72. Ei oo sitten ihan tota... Ihmeä vähän homettaa niinku noissa... Ei oo syntynyt. Toi valot vie. Haetaan tuolta... K-raudassa uudet. Tuossa on Adidaksen tota verkkari. Täällä on joku takki. Siinä on joku... Rasta-Jeesus. Rastafari. Kyllä. Pitäis käydä vielä sen? Vittu mikä. Kato vauhti saatan. Mitä? Mikä? Ja nuo kaikki tärkeimmät asiat yli. Se on ollut kaikki nämä sähköjohdot. Täällä on joku käynyt vähän kuorimassa sähköjohdot, mutta tässä on pelkkiä kuoria. Mä en kyllä huomannut tuo ylhäällä, että ei kun jää, tässä onkin välikatto vaan. No joku niinku käynyt repimässä täältä kuparit haltuun. Eipä niin oo. No. Onkohan tehnyt isompi? Kyllä mä näin. Tässä on pistorasioita. Pistorasioita. Oikein sitä. Tee se itse mies ottais mukaan ja käyttäis kotona. Niin. Vai. Täällä ne kurkkaa vielä toi. Totta. Älä vaan avaa sitä ove. Tätä ovea. Niin. I wouldn't do it if I were you. No niin. Siinä olisi ollut poliisi. Freeze! No mun maitani. Vedetään ovekin. Tulee kylmä. Vähän täällä vetää, mutta... Joo. Kävessään ne vielä tässä on tuolla. Missä? Alakerrassa, niin. Se Anoter-talo. Kyllä.
Täällä on sohva. Täälläkin on ihmisiä. Aika moista. On tää vähän spookia, kun ei täällä ole ketään muuta. Tietynä jää jäljet, niin voi olla koska vaan tullut tänne, kun... Tuoreita purkkeja, eikö sä? Aina. Tiedän se. Näyttäis olevan aika eruaste päässyt käsiksi. Cool beans. Oh, cool. Ihan siisti. Tuossa oli vielä joku paikka vielä. Mitä? Oli joku paikka tässä vielä. What? Kuule ääni. It's dark. Ei tommoseen voi mennä. Eikö? It is too dark. Mut mulla on täällä lamppu. Kaikkeen poltettu. Haisee vähän paranjalle täällä. Eikä onko valitella sisällä. Ihan siisti. Ei se kauhean siisti, siellä oli siellä vähän roskaa ja kaikkea. Mitä sä erään tykkäsit tästä reissusta on? Ihan pitu jees. Katsotaan, jos löytyy joskus uusia paikkoja, missä kuvata. Joo, oli mielenkiintoisia mestoja. Markus repinyt taas internetistä jotain vanhoja paskoja. Mielenkiintoista nähdä kaikkea tuommoista ihmeellistä vanhaa shittia. Kyllä! Ei muuta kuin ensi kertaan. Se on moi. Moikka moi.